Vielä tuosta striimauksesta, eli kaikille sinne, jotka seuraa striimin äärellä, niin siellähän on mahdollisuus esittää kysymyksiä myös sinne striimiin. Kuten olette varmaan huomanneet, niin me katsotaan ne sitten tuon loppukeskustelun yhteydessä. Me ei varmaan saada niitä mahtumaan tähän jokaisen session loppuun, mutta tuon loppukeskustelun yhteydessä katsotaan, mitä kysymyksiä sinne striimiin mahdollisesti on tullut. Ja tämä striimi tulee tallenteena katsottavaksi myöhemmin sitten tuonne verkkosivuille. Siitä ilmoitetaan myöhemmin se tarkempi osoite, mutta tätä voi yritetään saada se kuitenkin jakoon jollain tavalla. On jo esitetty kysymyksiä ne tuossa mahdollisimman nopeasti. Siirrytään sitten seuraavaan sessioon, eli suojeluarvot työmaan vaiheessa, ja puheenjohtajana toimii yliarkkitehti Pekka Lehtinen Museovirasto. Ole hyvä. Kiitoksia, hyvää iltapäivää kaikille. On todellakin ilo nähdä teitä näin monilukuisina restauroinnin ala, restauroinnista kiinnostuneet ja restauroinnin ammattilaiset, niin se on aika iso joukko tässä maassa, vaikka välillä tuntuu, että se on, mistä niitä ihmisiä oikein tähän hätään löytyy. Mutta meitä on siis valtava määrä. Tässä on monessa tehtävissä toimivia ihmisiä. On tekijöitä, suunnittelijoita, päättäjiä, viranomaisia, rakennuttajia ja Tämä on laaja ala ja moniulotteinen ala, niin kuin aamupäivän hyvistä puheenvuoroistakin jo tuli esiin. Ja syntyy varmaan kaikilla ajatuksia myöskin tulevia restaurointien esittelypäiviä varten, mitä näkökulmia pitäisi saada esiin, miten eri näkökulmat saadaan esille. Jos teillä on semmoisia ajatuksia ja syntyy, niin kirjoittakaa niitä paperilapulle. Me pistetään tuonne tuon lasiseinän taakse tämmöinen laatikko, joka tässä äskettäin askarreltiin, ja tänne sijoitetaan palautteita tästä raosta. Ja työryhmä sitten huolella rupeaa analysoimaan niitä, käyttää loppuvuoden siihen. Meillä on seuraava sessio, paljastaa sitten valtion restaurointi ja valtion rakennusperinnön hoitokulttuurista taas toisia puolia. Meillä on aiheena suuria käyttörakennuksia, jossa on tehty isoja muutoksia, valtion toimintatavat ja ehkä niin kuin yleensä yhteiskunnan toimintatavat vaatii sellaisia, niin kuin, sellaisia muutoksia rakennuksiin, että vanhat rakennukset ei enää kelpaa eikä palvele siinä tehtävässä, mikä niille on alkujaan rakennettu tehty. Ja toisaalta ne samat rakennukset voi olla, ne on valtion esimerkillisen esikuvallisen rakentamisen tuloksia, arkkitehtuuria, merkittävää arkkitehtuuria, ne edustaa historiaa ja tärkeitä paikkaa kaupungissa, ne on näkyvässä roolissa kaupungissa, ne on ihan kiistatonta kulttuuriperintöä. Ja nämä on semmoisia kohteita, mitä tässä seuraavaksi esitellään, jossa on monia muitakin tavoitteita, tai isoja tavoitteita kuin restauroinnin tavoitteet ja kulttuuriperinnön säilyttämisen tavoitteet. Ja erittäin kiinnostavaa kuulla näistä niin kuin monta vuotta suunnittelusta siihen vastaanottotarkastukseen kestävissä hankkeissa, että miten niin kuin säilyttämisen, rakennusperinnön ajatukset, hoidon ajatukset, jotka siinä niin kuin suunnittelussa on lähtökohtainen, miten ne kulkee mukana, miten ne säilyy kaikkien niiden lukuisien toimijoiden, alihankkijoiden ja vaihtuvien henkilöiden kanssa, miten siinä kommunikoidaan, miten ne ajatukset säilyy kirkkaana läpi työmaan. Se on yksi haaste, ja ehkä se valtioulottuvuus tässä kans tulee esiin. Ensimmäisenä puheenvuorona meillä on arkkitehti Kari Raimoranta, joka on vuosikymmeniä työskennellyt muun muassa merkittäviä suojeltujen rakennusten korjaushankkeiden vastuullisena arkkitehtisuunnittelijana ja pääsuunnittelijana ja Museoviraston kanssa ollut paljon tekemisissä ja on nyt yhtenä isona projektina Olympiastadion, joka on suojelukohteena ihan omanlaisa mittakaava ja jossa valtio on mukana rahoittajana ja hoitamassa, vastaamassa siitä, ohjaamassa siitä, että tästä merkittävästä arkkitehtuuri- ja kulttuuriperintöarvosta, jota se edustaa ihan keskeisellä tavalla Suomessa, niin siitä
pidetään huolta tässä isossa hankkeessa. Ole hyvä, Kari. Kiitoksia, Pekka, ja päivää kaikille. Tosiaan esitykseni ei ole niin viimeistelty kuin aikaisemmin tänään nähdyt, mutta yritän selvitä. Tässä on kuvia vähän enemmän kuin ehkä olisi hyvä, joten mennään aika nopeasti. Aihehan on ikään kuin enemmän keskittyy tähän työmaa-aikaiseen suojelunäkökulmaan ja miten siitä selvitään työmaalla, mutta silti en voi olla viemättä yleisön ajatuksia hieman menneen kautta ja sitten esittelen vielä nopeasti, mitä nyt ollaan tekemässä, koska oletan ehkä se ei ole kaikille tuttu kuitenkaan. Tässä aloitan tällä kuvalla, joka on jostain keväältä 1938, joka näyttää stadionin silloisen Funkis-stadionin syntyvaiheen toisesta suunnasta toukokuussa. Siinä ollaan jo aika lähellä valmista vihkiäistilaisuutta. Siinä tullaan presidentti Kyösti Kallio ja rouva Kaisa Kallio Erik von Frenkelin kukitettavana. Ja tässä näkyy sitten jo seuraava vaihe. Vuoden 1939 aikana alkoi jo valmistautuminen vuoden 1940 olympialaisiin, jolloin tämä niin puhdas funkisrakennus sai tällaisen laajennuksen, jonka piti ottaa vastaan olympiavieraat. Ja tässä näkyy vielä tämmöinen funkiksen, puhtaan funkiksen pyrkimys, joka siihen on ollut stadionin kantava lähtökohta. Seuraava kuva kertoo jo vuoden 1952. Mä en nyt maailmanhistoriaa tässä kertaa. Tiedätte sodat ja tiedätte olympialaisten siirtymisen vuoteen 1952. Ja siinä tehdään sitten jo stadionille uusi puinen laajennus. Vanha oli, sitä oli pommitettu, se oli purettu. Ja uudet näkemykset vaati tämmöisen rakenteen. Siellä on alla betoninen laajennettu runko tuon puhtaan funkiskatsomon taakse. Oli jo rakennettu betonirakenteet, mutta puulla se sitten kuitenkin vielä siitäkin jatkettiin ja tehtiin se katsomo 70 000 hengelle. Tässä näkyy sellainen ikään kuin jo funkiksen muuttuminen tämmöiseksi 40-lukulaiseksi. Lienee jo jotenkin Aaltokin vaikuttanut tähän muotokieleen, tai siis hänen vaikutuksensa arkkitehtien korvien väliin on ehkä jotenkin tuossa aistittavissa. Ja tämmöinen funkiksen pehmeneminen, tämä on sitten samasta tilanteesta mustavalkokuva. Tämän jälkeen stadion, nämä on olympialaisten kuvia, näette tämän taivaskaton tässä tilassa, valtavan katsojamäärän näyttötaulun tuolla perällä, joka moneen kertaan on muuttunut tässä historian kuluessa. Ja siinä on avajaistilanne. Ja tässä tämä on 50-luvun lopulla sinne rakennuksen katsomon alle on eteläkaarteeseen tuli kouluvirastoa ja 50-luvun ihan lopussa sitten pohjoiskaarteeseen retkeilymaja. Samaten itäkatsomon alle tehtiin liikuntatiloja, jotka tavallaan olivat sitä ansaintalogiikkaa, jonka ylläpiti stadionin taloutta. Se oli myöskin tietysti tässä vaiheessa vielä melkein ainoa tämmöinen suuri kilpailuareena valtakunnassa. Täytyy sanoa, että stadionin asema rakennustaiteellisesti on aina ollut vahva. Vaikka funkista on
ehkä jossain piireissä jopa innohottu suomalaisen ympäristön ristiriitaisena elementtinä kirkonkylissä ja muualla. Kukaan ei ole koskaan kyseenalaistanut minun tietääkseni stadionin merkitystä Helsingin kaupunkikuvassa ja kansallisena urheilurakennuksen tämmöisenä tärkeimpänä kohteena. Tämä stadion on siis lailla suojeltu ja nyt suojelu kohdistuu tähän rakennukseen tai stadioniin sillä tapaa, että se haluaa kehittää sen toimintaa ja varmistaa sen toiminnan jatkuvuuden. Tämä tarkoittaa tietysti sitä, että siellä sallitaan muutoksia kuitenkin tämän lain puitteissa niin, että eri rakennusvaiheet jäävät näkyviin. Tosin suuret muutokset kuitenkin jättävät aika tavalla alleen paljon semmoista, joka ehkä olisi ollut ihan restaurointimielessä ihan hyvä suojellakin ja saada pysymään. Mutta käytön vaatimukset ovat muuttuneet ajan mittaan ja tässä nyt ollaan sitten alkamassa, tai on aloitettu, tämä seuraava esitys on tästä nyt tekeillä olevasta korjauksesta, jossa siis on vuodesta 2012 alkaen valmisteltu suurta muutosta stadionilla. Sinne on tulossa, se on siis nyt edelleen meneillään, eikä ole suinkaan valmis, ja näkyy kovasti ihmisiä kauhistuttavan, että mitä me teemme sille. Tämä seuraava esittää sitä, mitä siellä nyt sitten on tulossa. Tässä on siis, nyt kerron tässä vaiheessa, tässä on arkkitehtina on työyhteenliittymä K2S ja NRT-arkkitehtitoimistot. Minä olen pääsuunnittelijana, Kimmo Lintula K2S:stä on projektiarkkitehtina ja sitten meillä on pätevää projektiarkkitehtijoukkoa molemmissa toimistossa, tämän kimpussa aika joukko. Rakennesuunnittelu on Svekolla ja Rambol tekee talotekniset ja LVI-suunnitelmat. Urakoitsijana on Skanska, se on projektijohto Urakka. Ja alkuvaiheen louhintatyöt teki Lemminkäinen Oy. Ja tämä prosessi on siellä meneillään ja tässä nyt on tämmöinen, tässä näkyy tämä, sinne aikaisemmin katsomoihin tultiin aina aidasta läpi siitä kohtaa, kun katsomoon mennään sisään. Nyt tarkoitus on, että stadionille tullaan etelästä ja pohjoisesta. Muutama inva sisäänkäynti on tuolla itäsivulla ja samoin länsisivulla. Tämä korjaus tulee ja muutos tulee olemaan sillä tapaa uutta tilaa luova, että sinne tulee saman verran kuin mitä siellä on tähän asti ollut tilaa, niin tulee uutta. Ja tässä näkyy, mitä siellä on uutta. Siellä on siis tulossa tähän länsisivulle, stadion aukion alle, on tulossa uudet liikuntatilat, joihin kulku on torniaulasta, eli vanha stadionin pääsisäänkäynti käy jatkoa pääsisäänkäyntinä. Sinne on myöskin yhteys täältä pallokentän kahvion kautta. Tämä on myöskin kilpailijoiden pukuhuoneen ja muiden tilojen paikka tulevaisuudessa. Kilpailijoilla on yhteys täältä vanhan A-katsomon alitse kenttän alla kulkevaan tekniikka-
ja huoltotunneliin, jossa on myös muutama juoksurata. Täällä pohjoispuolella on huoltopiha, jonne myöskin mahtuu televisiointi, autokalusto suurimmaksi osaksi. Yleensä silloin, kun ei mahdu, niin sinne on varattu tänne tuota pohjoispuolelle vielä lisää aluetta. Tuolla on vähän varastotiloja, käytävä sieltä huoltotiloista tähän huolto- ja tekniikkatunneliin, josta on sitten haarakkeita tänne eri puolille. Tämä on näkymä pohjoisesta. Täytyy myöntää, että aikamoinen kalansilmäobjektiivi on, mutta se on se pohjoisen pihan merkitys muuttumassa niin, että sielläkin siellä voidaan järjestää omia tapahtumia ja sinne tulee palvelupisteitä ja se voidaan rajata tuosta muustakin erilleen. Tässä näkyy leikkaus, missä täällä näkyy nämä länsipihan alaiset tilat, sieltä porrasyhteydet tänne A-katsomon alle. Tuolla näkyy nämä tunnelin leikkaantuvat kohdat kentän alta ja itäsivun liikuntatilojen korjaus tuolla noin. Tässä on kuva tuolta läntisistä liikuntatiloista. Sinne tulee tuommoinen kolmeen osaan jaettava suuri liikuntasali harjoituksia varten. Tässä leikkauksia lisää. Tässä näkyy tämä maanalainen kerros lännessä. Tässä lisää. No, nämä nyt kuvaa enemmän tekniikan kulkuväyliä. Pohjoinen kaarre. Siellä, ja otetaan tuosta vielä, siellä tulee tuonne itäkatsomon alle, siellä maavallikatsomo vaihtuu, sieltä on tehty massan vaihto, ja sinne tulee varmaan Suomen suurin vessa sinne alle. Siellä on ainainen tarve vessatiloista. Tässä on pohjoisesta leikkaus, on valtavan iso tila tuo huoltopiha tuolla kannen alla. Ja tässä mennään sitten hieman korkeammalta. Tässä on tämä sisääntulotaso täältä torniaulan kautta ja urheilumuseon tilojen korjaus. Tuolta itäsivulle tulee tuommoinen uusi monitoimitila, joka myöskin palvelee tapahtumissa henkilökunnan tämmöisenä vapaaehtoisen henkilökunnan ehkä enemmänkin tämmöisenä tukikohtana. Se, mikä on suuri muutos, on siis tämä katettu katsomo. Ja se on tilallisesti muuttamassa nyt sitten koko tämän stadion maljan tunnelmaa aika tavalla. Ja jännityksellä odotamme, miten siihen suhtaudutaan, mutta joka tapauksessa yleisö on sateen suojassa tästä lähin, ja se oli edellytys tässä korjauksessa, että tilanne paranee menneiden karujen kokemusten jälkeen. Sinne katsomoon siis sen yleisöturvallisuutta parannetaan huomattavasti sillä, että ensinnäkin sinne tehdään uusia uloskäytäviä tuonne takakatsomoon, toistakymmentä kappaletta. Sieltä pääsee suoraan alas maantasoon väliajoilla palveluihin ja sitten tietysti hätätapauksessa poistuminen on paljon nopeampaa niiden kautta. Tässä on nyt ehkä jo vähän vanhentunut kuva tästä stadion aulasta. Kentälle johtavat ovet ovat tuolla. Tästä mennään myöskin alas sitten niihin uusiin tiloihin. Ja tämä A
katsomon alainen, vanhan pääkatsomon alainen tila on nyt muuttumassa tämmöiseksi palvelumonitoimikäytön mahdollistavaksi tilakokonaisuudeksi, ja siellä nyt olleet harjoitustilat siirtyvät tänne maan alle ja tulevat edelleenkin kyllä toimimaan tuollakin, mutta riippuen vähän miten sitä käytetään, kuka siellä kulloinkin on sitten tilaajana. Tämä katoksen muutos on ollut järkyttävän suuri rakenteellinen muutos. Ehkä emme ihan alussa ole konkretisoineet, kuinka paljon se tuli vaatimaan lisätuentaa tuo vanha rakenne, joka siellä 90-luvulla viimeksi oli mantteloitu, vahvistettu vanhat alkuperäiset rakenteet, ja sen ehkä meitä eniten harmittava asia oli se, että ne mantteloinnit silloin 90-luvulla olivat sittenkin niin hyvässä kunnossa, että niitä ei voinut poistaa, vaan nyt nämä pilarit tulevat pullahtamaan vähän enemmän kuin olisimme toivoneet. Tässä näkyy tämä, että se varustetaan täydellisellä nykyaikaisella talotekniikalla. Siihen ei nyt ollut mitään vaihtoehtoa. Tämä on koneellinen sisäänpuhallus ja poisto, ilmanvaihto, kaikki jäähdytyksellä mukaan lukien, kaikki sähköinen uusi johdotus on aivan massiivista, sitä on aivan hirveästi. Sitten tämä sisäinen liikenne siellä stadionin katsomoiden alla gallerioissa tulee nyt muuttumaan niin, että siellä pääsee kiertämään stadionin ympäri. Ehkä A-katsomo voi olla alainen kävelyhalli, voi olla nykyisin, se on ollutkin aika erillinen, mutta tulevaisuudessakin voi olla, että sitä jotenkin eristetään, mutta periaatteessa sieltä pääsee kävelemään katsomon alueelta toisen katsomon alueelle ja kiertämään stadionin ja hakemaan palveluita ja vessoja sieltä. Väliajat on tiukkaa ajankäyttöä. Nämä etelä- ja pohjoinen stadionin katsomonalainen tila muuttuu nyt sitten toimistoiksi, joka on sitten osa, millä stadion hankkii sitten tuloja. Ja tärkeä näkökohta on tietysti se, että kenttä tulee nyt olemaan paremmin erilaisia suuria tapahtumia palveleva. Olemme nyt avanneet tänne sisäänajon niin, että rekat pääsee kentälle. Se on muutamassa vuorokaudessa, kun sinne voidaan varustaa suuri konsertti tai joku muu suuri tapahtuma. Tähän asti ne on joutuneet kulkemaan tuosta maratonportista, jota oli jouduttu jo vähän niin kuin korottamaan sitä portin aukkoa semmoisella rakenteella, joka nostettiin ylös. Tämä näyttää itäkatsomon tilanteen, joka on siis se katsomo, jossa on eniten väkeä ja kaikkein ahtain tämä alustila. Ja siellä olevat liikuntasalit tulevat tulevaisuudessa olemaan suurissa urheilutapahtumissa varsinkin osa palvelupinta-alaa, jolloin siellä oleviin palvelupisteisiin pääsee suoraan täältä galleriakäytävistä. Ovet silloin pidetään auki ja siitä pääsee kulkemaan läpi. Niitä voidaan käyttää sitten muina aikoina. Aha, nyt on jo näillä. Joo, ja tässä ollaan tuossa kävelyhallissa länsisivulla. Sinne avataan kahteen kohtaan portaat alas tuota alakerrassa oleviin palveluihin. Okei, tässä tämä. Tässä näkyy sinne näitä uusia kylmiä portaita, jotka johtaa katsomoon. Tulee ton näköistä. Ja tuolla näkyy tuo katos tulee jäämään korotetun puujulkisivun taakse. Tässä nyt pääsen vasta oikeastaan aiheeseen. Sori vaan. Tässä nyt näkyy näitä. Meillä on ollut suuria ongelmia tästä, että miten saada ymmärretyksi sellaisia asioita kuin vanhat lämpöpatterit.
niitä epäillään koko ajan, että valurautapatteritkin, ne on jo aikansa eläneet. Ne saatiin säilymään, mutta tuossa olevien pattereiden kohtalo lienee nyt se, että ne joudutaan tekemään uudestaan, tuommoiset putkipatterit. Katossa olevat säteilijät vaihtuvat uusiksi, talotekniikkaa tuodaan niin, että joudutaan kattoa vähän pudottamaan. Tässä on noita pattereita. Tämä käytävä saadaan säilymään aika hyvin. Matto maistuu mustaksi, niin kuin se on alun perin ollut. Tässä näkyy tämmöinen, mitä kanssa oli suuri ongelma. Tämä laadotus tässä, se ei liene alkuperäinen, mutta kuitenkin kerroksellinen juttu, joka halutaan säilyttää. Siitä haluttiin päästä monella kohtaa putkien kanssa läpi, ja sitä on jouduttu vähän avaamaan. Meillä on ollut hyviä näitä tapoja tässä työn aikana, joista nyt täytyy mainita, että ensiksikin niin museovirasto piti rakentajille hyvän perehdytyksen heti alkuun, ja se toivottiin, että se antaa ymmärryksen suojelun näkökulmalle, ja varmasti antoikin. Voi olla, että se on nyt jo vähän jäänyt kauas, että pitäisi varmaan pitää uuskin, väki vaihtuu, on hirveästi väkeä, 700 työntekijää, ja kaikille ei, mutta työjohdolle tietysti tämä on aina tärkeää. Meillä on käytäntönä, että kerran viikossa siellä on sellainen big room, ja sen jälkeen sitten se torstai-aamuisin katselmus, jossa museovirasto on mukana, rakennussuojelu on tässä, ja valvonta suuressa määrin, rakennusvalvonta on sälyttänyt sen museoviraston käytännössä Pekka Lehtiselle. Ja tämä on mielestäni toiminut erittäin hyvin. Sen lisäksi, kun jouduttu purkamaan aivan käsittämättömän paljon, sitä on dokumentoitu. Meillä on ammattitaitoinen hyvä dokumentoija ollut. Meillä on tästä jäänyt kyllä hyvä materiaali, mitä on purettu. On ollut pieniä ongelmia, jotain on menty purkamaan ilman, että on ollut lupa. Sellainen uskottavuuskriisi on se, mistä olemme rakentajiakin varoittaneet, että sitten olemme vaikeuksissa, jos menetämme uskottavuutemme. En tiedä, toistaiseksi se on mielestäni vielä pelannut kohtuullisen hyvin. Mutta koko ajan se on vähän se ongelma, että semmoista yleissivistystä rakentajilla on hyvin vähän, joka ymmärtää tämmöistä niin kuin säilyttävää ja korjaavaa. Ei korjata, jos ei ole rikki ja muuta ajatusta. Usein tulee kustannukset vastaan, että on halvempaa tehdä jotain sen takia, että siihen on valmius heti, kun taas korjaus vaatii erilaisia ammattimiehiä. Tässä jäi nyt aika vähän tätä, mutta nämä asiat on tämmöisiä tärkeitä, jotka tässä justiin edellä sanoin, nämä muutamat metodit, joista luulen, että on muuallakin käytäntöjä, mutta täällä ne on toimineet yllättävän hyvin. Se, mikä tuossa Mikko Härön esityksessä tai aloituksessa tämä pisti ajatuksia, tämä monitilatoimiston tuleminen, se on myöskin täällä kovasti tarkoituksena, että nuo vanhat toimistotilat, koppikonttorit haluttiin mahdollisimman avonaisiksi. Tässä toivoisi myöskin, että tätä arvioitaisiin kyllä vielä kuinka pitkä periodi tässä on edessä niiden kanssa ja koska niitä taas aletaan kopittamaan. Ja tämmöinen mukaan muuttumaan leikki pitäisi saada jotenkin katkeamaan, että ihmiset, käyttäjät, kiinteistöjen omistajat oppisivat ymmärtämään, että se mikä on olemassa, niin voi olla ihan kelvollista ilman, että kovin suuria muutoksia tarvitsee tehdäkään. Kiitoksia. Kiitos Kari. Tässä tietysti on todella iso työmaa ja paljon tehdään, ja tässä helposti korostuu se uusi, mitä tehdään, ja myöskin puretaan ja muokataan. Yksi sellainen restauroinnin periaate on se
se, että perehdytään siihen vanhaan rakennukseen, että katsotaan, mitä se pystyy, minkä se pystyy palvelemaan, ja hyväksytään se, että se rakennus, sen ominaisuudet kelpaa siihen tarkoitukseen. Ja se, mikä sinne ei mahdu, niin tässä aika klassiseen tapaan sitä varten rakennetaan lisää tiloja. Tämmöisessä työmaassa on uudisrakentamista ja korjaamista, ja se on todella tärkeää, että on semmoinen jatkuva keskustelu ja kiinnostus siihen korjaamiseen ja säilyttämiseen. Ja yhtenä tavoitteena ja periaatteena meillä on ollut myöskin se, että se mikä on vanhaa, saa näyttää vanhalta, että vaikka kuvat näyttäisi liipatulta, niin toivottavasti lopputulos ei ihan kaikin osin menetä semmoista historiallista uskottavuutta. Yksi nopea kysymys ehkä on mahdollista esittää. Se löytyy eturivistä. Mia Perkkiö Suomenlinnan hoitokunnasta. Tämä ei ollut, että nopein ehti ensin, koska mielelläni antaisin puheenvuoron jollekin, tai siis kukaan kelle hyvänsä, mutta mun on nyt pakko kysyä, tai itselle tuli ajatus, että se, miten me käsitetään restaurointi ja tietyt periaatteet liittyen restaurointiin, tehdään niin vähän kuin mahdollista esimerkiksi, ja pyritään säästämään ja niin poispäin. Nyt on pakko kysyä, Kari, sinulta. Tämä on niin kuin pakko hyväksyä. Me tiedetään, Mikko viittasi siinä alkupuheenvuorossaan siihen, että tästä on tullut paljon kompleksisempaa rakentamisesta. Että niin kuin paljon enemmän on niitä vaikuttavia asioita, ja me ei edetä enää yhdessä totuudessa. Mulle tuli mieleen, että meidän on pakko ruveta keskustelemaan myöskin siitä, mitä se restaurointi on. Sen käsitettä on varmaan pakko laajentaa. Mutta Kari, onko sulla ollut mielessä tai käynyt joskus iltaisin semmoinen ajatus, että mopo karkas käsistä? Kyllä. Kyllä on. Joo, no tässä kulttuuriperintöä tietysti on hyvin moniolotteisesti mukana, ja Karilla on vaativa tehtävä puolustaa sekä suomalaista urheilukansan kulttuuriperintöä että rakennusperintöä ja montaa muutakin näkökulmaa. Seuraava puheenvuoro vähintään yhtä lailla vaativa, vaikea, haastava, arvokas historiallinen rakennus erittäin arvokkaassa paikassa ja erittäin vaativa käyttäjä. Ja Senaatti Kiinteistöt ja valtion toimitilastrategia on tässä avainasemassa, ja meille tuttu Senaatti Kiinteistöjen rakennuttajapäällikkö Celia Flink kertoo Arpeanumin keisistä. Ole hyvä. Tämä on ihan pieni hanke verrattuna äskeiseen, ja tämä on nyt sitten sitä monitilaa. Yrittäkää kestää. Ja olen rakennuttajapäällikkö, ja tämä on katsottu nyt aika pitkälle rakennuttamisen näkökulmasta, kun en oikein muutakaan osaa. Arpeanum, Snellmanin katu 3, varmaan tiedätte siinä Senaatin torin nurkalla, ihan erinäköinen talo kuin ne Senaatin torin talot. Suunnittelija oli kuuluisan Albert Ederfeltin isä, vähemmän kuuluisa Karl Albert Ederfelt. Ja rakennus on siis rakennettu keisarillisen Aleksanterin yliopiston laboratorio, kemian laboratorio rakennukseksi ja museoksi. Se on ihan oikeasti alkukoti melkein kaikille Helsingin tärkeille valtiollisille museoille. Siellä on ollut taidekokoelmat, Ateneumin alku, Museoviraston alku, Kansallismuseon alku, Luonnontieteellisen museon alku, ja sitten siellä pitkään asui geologian laitoksen, siis ihan alusta asti, niin mineraalikokoelmat. Aika tärkeä rakennus. Se on suojeltu asetuksella, ja sitten siinä on myös asemakaavasuojelu. Ja tämähän on ihan legendaarinen tämä rautaportaikko, sitä käydään ulkomailta asti katsomassa. Siellä on Salomo Vuorion seinämaalaukset, vuosiluku voi olla väärin, Kati voi korjata, jos muistaa paremmin, 1890-luvulta kuitenkin. Ja siellä on hyvin säilynyt luentosali, se on nyt ehkä semmoisessa 30-luvun asussa, ja sitten ne mineraalikokoelmat on niin kuin ollut sen asukki sieltä alusta lähtien. Tärkein peruskorjaus on ollut vuonna 2004 valmistunut restaurointi, jolloin siitä tuli yliopiston museo. Tuosta historiasta nyt vähän hyppäsin yli, eli siellä oli yliopiston laitoksia, ja sitten sinne päätettiin perustaa yliopiston museo. Ja ne silloin päätettiin tässä edellisessä peruskorjauksessa, että sitä tilajakoa on palautettu, tämä on tosi yleistys,
ja värejä valittiin historian mukaan, sinne tehtiin hissiä ja muuta tämmöistä palvelua ja vessoja ja muita, mutta rakenteet säilytettiin hyvin alkuperäisessä asussa. Ja siis 10 vuotta sitten, tai nyt vähän enemmän kuin 10 vuotta, niin esimerkiksi välipohjien sammal täytteet säilytettiin itsestään selvästi. Tämähän on ollut semmoinen legendaarinen restaurointi, jossa esimerkiksi paikalla Erkki Mäkiö on täällä, niin on ollut aktiivisesti mukana Juha Lemström rakennuttamassa, Kati ja Mikko Okuluksesta dokumentoimassa ja tutkittu värejä. Et tämä oli semmoinen, että kun mä sitten tulin Senaattiin töihin ja sain kuulla, että mun pitäisi ensimmäiseksi muuttaa tämä niin kuin monitilatoimistoksi, niin melkein itku pääsi. En olisi halunnut. Mutta ihminen tekee, mitä käsketään. Tässä vietin siellä aika paljon siitä aikaa tutustuen tähän ennen tätä korjauksen alkua. Ja pakko sanoa, että eihän siellä koskaan ketään ollut. Et siis se oli auki se museo silloin vielä, ja siellä oli parhaimmillaan 3 ihmistä kerrallaan. Et se ei oikein lyönyt läpi, ehkä sitä ei mainostettu tarpeeksi. Sitten siitä puuttui se ensimmäinen kerros, oli toimistokäytössä, niin siellä ei ollut semmoista niin kuin sisäänheittokerrosta, niin kuin museoissa pitää olla. Mutta tässä on tämmöinen, siinä on Bjurböden kuuluisa meteori tuossa hienossa tötterössä. Tässä on tämä keisarisaliksi, silloin yliopistomuseon aikaan kutsuttu suurin sali. Tässä näkyy muun muassa tämä yksi aika ratkaiseva tai niin kuin tärkeä piirre, aika näkyvä piirre on tämä ilmanvaihto, eli siellä on tämmöinen syrjäyttävät tuloilmalaitteet, jotka näkyy kyllä siellä tilassa ihan rehellisesti. Siellä on myös paljon jätetty siinä restauroinnissa pinta-asennuksia, sieltä putkahtelee kaiken maailman ihmeellisiä kaasuputkia, yhtäkkiä seinästään häipyy taas jonnekin. Ja tästä piti nyt sitten tehdä valtiolle yleispätevää monitoimitilaa. Ja siitä piti alun perin tulla väistötilaa valtioneuvoston linnan remonttiin, mutta kun se viivästyi, niin sitten he keksi perustaa tämmöisen valtioneuvoston hallintoyksikön, joka tuli sinne sitten pysyväksi asukiksi. Ongelma oli se, että siinä vaiheessa, kun työmaa oli jo käynnissä, niin tämä perustettiin vasta tämä yksikkö. Ja se aiheutti sen, että kun he ei ollut mitenkään ollut mukana tässä suunnittelussa, niin he olivat kyllä sitten aika tyytymättömiä ensi alkuun. Lisäksi ne valittiin siis 12 virastosta ihmisiä tekemään tiettyjä samantyyppisiä hallinnollisia töitä. Heiltä vietiin omat huoneet, omat työympäristöt ja pistettiin tuonne niin kuin avokonttoriin. Protesti oli aika suurta. Pääsuunnittelija oli Jaana Tarkela, arkkitehtitoimisto Tarkela Davidsonista, Jukka Huovila, sähkösuunnittelija, rakennesuunnittelija Arto Roine, LVI-suunnittelija Niko Lipponen, joo, noin pääpiirteissään. Ja tämä oli tosissaan pieni remontti. Tämän kustannusarvio oli 4,8 miljoonaa euroa ja siitä 1 000 000 maksoi irtokalusteet ja verhot. En ole ikinä ennen ostanut verhoja 80 000 eurolla. Suosittelen, Eurokangas oli hyvä toimittaja. Maksettu mainos. Yllättävän hyvin ne tilat mun mielestä sit kuitenkin tähän monitila-ajatteluun sopeutuu, koska siellä oli suuria saleja, joihin sai paljon työpisteitä, siellä oli keskikokoisia saleja, joihin sai vähemmän työpisteitä, ja sitten siellä oli myös pieniä huoneita jo valmiiksi, kun siellä on ollut esimerkiksi se professorin asunto. Joten sit ainoastaan niihin suuriin saleihin pitäisi jostain kekkaista tämmöiset niin kuin vetäytymiskopit. Ja mutta kaikkein suurin muutos on mun mielestä ollut se, että tietenkin on ihan eri asia, jos on museosali, siellä voi olla ihanat puiset kopisevat lattiat, mutta työtilassa se on aika ärsyttävää, joten siellä akustisen suunnittelijan mielestä pitäisi saada 100-prosenttisesti vaimentavaa pintaa. Siellä päädyttiin siihen, että lattiaan tuli tämmöinen niiden puulattioiden päälle tyvekkangas ja plaanotasote, ja sitten siihen tämmöinen tekstiilipalamatto. Ja sitten kattoon tehtiin semmoiset akustoivat kentät. Mutta seinät päätettiin jo alun perin, että ne jätetään ihan siihen asuun, kuin mitä ne oli siinä edellisessä restauroinnissa niin kuin maalattu. Ne oli maalattu semmoisilla perinnemaaleilla tai tämmöisillä restaurointimaaleilla, ja valitut värit, niin niistä pidettiin kiinni. Ja tässä me oltiin kyllä museoviraston Ullan kanssa ihan samaa mieltä, että mitä turhaa niitä käsittelemään,
kun ne kuitenkin on sen huoneen ilmeen kannalta niin oleellisia. Sinne tuli paljon uutta turvatekniikkaa, muutama lisävessa ja ihan hirveästi lisää piuhoja. Siitä tulee ihan tämmöinen vinkkikokoelma. Eli mä oon sitä mieltä, että myös rakennuttajan pitää oppia tuntea se talo, mitä se rakennuttaa. Ja aina itse kyllä paneudun aika perusteellisesti. Ja sitten toinen, että rakennuttajan pitäisi myös itse viettää siellä työmaalla paljon aikaa. No mä oon kyllä vähän työmaafriikki, että mä ehkä notkun siellä vähän liikaakin, mutta se, että se, joka on ikään kuin vastuussa siitä työstä, niin myös kantaa sen vastuunsa ja on paljon läsnä, eikä vaan anna jonkun konsultin hoitaa, niin on näissä historiallisissa kohteissa aika tärkeää. Sitten tämä on mun oma keksimä, tämmöinen perehdytyslomake työntekijöille. Tätä saa lainata. Mä voin lähettää, jos joku tarvii mallin. Eli siinä on lyhyt historiikki talosta, tämmöinen niin kuin kolmella lauseella talon historia. Sitten siinä on koottu käyttäytymisohjeita työntekijöille. Ei saa käyttää vettä, ei saa tehdä tulitöitä, pitää purkaa varovasti, pitää pitää siistinä. Ja sitten kun löytyy jotain, niin mitä niille tehdään, eli ei suinkaan heitetä niitä roskiin, niitä listanpätkiä tai silakaraatoja, niin kuin tuolta löytyy, vaan ne kiikutetaan vastaavalle työjohtajalle, joka ottaa ne talteen ja merkkaa, mistä ne on löytynyt. Ja tämän siis jokainen talon tuleva työntekijä joutuu lukemaan tämän yhden A4:n lomakkeen ja pistämään nimensä sinne alle, että hän on sen lukenut ja mielellään myös ymmärtänyt. Tämä muki on meidän mielenkiintoisin löytö. Se on siis ollut kemian laboratorio, niin sieltä löytyy vessan välipohjasta elohopeaa puolimukillista. Ihan juoksevassa muodossa. Ja mä mietin, että onko se voinut olla sieltä sen laboratorion ajalta, ja mun kemistiystävä sanoi, että se ei ole kauhean haihtuva. Että kyllä se voi olla, että se on ollut siellä aika kauan. Ja tämä olisi tietysti ehkä yksi tämmöinen homeongelmien ratkaisu, että ripoteltaisiin elohopea joka paikkaan. Niin. Joo, ei. Joo. Suunnittelusta, tämä ei nyt ole työmaata, mutta tämä edeltää sitä, eli mä oon sitä mieltä, että suunnittelijat kannattaisi aina valita ryhmänä sitä varten, että on hirveän paljon helpompaa, kun kaikki suunnittelijat on tehnyt töitä keskenään aikaisemmin, luottaa toisiinsa ja tulee toimeen. Mulla on ollut yksi legendaarinen työmaa, missä pääsuunnittelija ja rakennesuunnittelijat puhuneet toisilleen aluksi ollenkaan, olivat vihoissa ja se ei ole ihan hyvä lähtökohta. Ja sitten se, että kaikilla suunnittelijoilla pitäisi mielellään olla kokemusta, jonkun muista kokemusta historiallisista kohteista. Ja pääsuunnittelijoilla mä arvostan erityisesti sitä, että tulee toimeen museoviraston kanssa, arvostaa sitä museoviraston asiantuntemusta, koska semmoinenkin keissi on nähty, jossa näin ei ollut. Ja se on ihan kamalaa, jos pääsuunnittelija on sitä mieltä, että museovirasto pitäisi lopettaa ja että hän ei kerro sinne mitään. Ei ollut mun työmaa. Sitten toinen, mistä olen aina pitänyt kiinni, että mä en koskaan tingi suunnittelusta, eli se, että niin kauan suunnitellaan, kunnes ne ratkaisut löytyy. Joskus se voi viedä aikaa ja rahaa jonkun verran, mutta ei se nyt yleensä koskaan ollut mikään kynnyskysymys siinä budjetissa. Että tässä on tämä kuva siitä, miten tuo Arpeanumissa siellä hankesuunnittelussa oli suunniteltu, että siihen portaikon ylätasanteelle tulisi tämmöinen turvapömpeli, tiedätte näitä tämmöisiä turvasulkuja. Ja mun mielestä se oli kamala ajatus, niin sitten sitä asiaa hinkattiin, kunnes ne saatiin sijoitettua sinne niin kuin huoneen puolelle, ja sitten siihen vielä tuommoiset invavessat molemmin puolin. Se vaati jonkun verran jumppaa, ei se tule aina ihan itsestään se hyvä suunnitteluratkaisu. Tämä on ehkä tärkein dia siinä mielessä, että tässä on nyt sitä, että miten sitä suojelua sitten käytännössä toteutetaan. Arpeanum oli helppo keissi siinä mielessä, että se oli aika äskettäin peruskorjattu, ja siellä oli kaikki hyvin hyvässä kunnossa. Mutta silti piti muistaa, että nämä muutokset, joita nyt tehdään, niin joskus varmaan puretaan pois. Ja se seuraava korjaus tulee kuitenkin. Et nyt kun on ollut näiden tosi vanhojen talojen kanssa tekemisissä niin kuin linnat, niin sen ymmärtää, että aina se tulee se seuraava korjaus, ja siihen pitää tähdätä sillä tavalla, että mitä siellä sitten tapahtuu. Ja tässä oli tosissaan tämä, että päätettiin jättää ne seinäpinnat. Ne puhdistettiin konservaattorityönä,
paljon käytettiin vanhoja kalusteita. Yliopisto jostain syystä ei halunnut viedä mukanaan niitä 5 metriä korkeita kirjahyllyjä, että se jätti ne meille sinne ihan hyvällä. Mutta sen lisäksi me haettiin vielä valtioneuvoston linnan kellarista kaikkia lisää vanhoja kalusteita. Et saatiin vähän sitä fiilistä niiden uusien iskukalusteiden joukkoon. Ilmanvaihto oli sikäli nyt helppo, kun se todettiin, että sen pitäisi riittää, mutta tuo jakelutapa ei ole hyvä toimistossa. Se sopi sinne näyttelytiloihin, mutta sit, nyt kun siihen laitetaan työpöytä eteen, niin siellä kyllä sitten vetää. Tulevaisuutta on ajateltu niin, että ne lautalattiat on siellä tallessa, ne voidaan ottaa esiin ja pikkusen paikkailla, ja alaslasketut katot on purettavissa. Tässä on näitä alaslaskukattoja, niitä tuli aika paljon. Ne on tuommoista ihan normaalia mineraalivillaa ja sitten siihen semmoinen akustinen ruiskutus päälle. Vastaava työjohtaja on hirveän tärkeä ihminen. Ja tuollahan kävi nyt silleen, että sit ne kyllä esitti urakkaneuvottelussa ihan muuta ihmistä, mutta me saatiin tosi hyvät. Siis tässä oli Pylon Oy-urakoitsijana ja Timo Keselle vastaavana työjohtajana. Ja oli siisti ja hyvin organisoitu työmaa. Siinä valetaan lattioita. Erikoistöissä käytetään erikoisosaajia, ja tämä pitää niinku tunnistaa siellä, että ei kannata ottaa niitä tavan maalareita, jos maalataan vaikka perinnemaaleilla. Ja tässä on nyt tämä meidän yksi melkein kaikissa kohteissa ongelma, että tämä tarvitaan tämmöistä historiallisten kohteiden lukkoseppiä. Ja sitten yksi, mikä on ollut nyt periaatteen arpeanomissa jälkeenkin päin, niin siellä ei tosissaan ylimaalata mitään, vaan siellä aina paikataan. Koska mitä enemmän sulla on maalikerroksia, sen enemmän se pikkuhiljaa alkaa kasata sitä paakkua siihen ja kohta sulla on ongelma. Selvityksiä ja tutkimuksia tehtiin aika vähän, koska tämä peruskorjaus oli tosi hyvin dokumentoitu. Ja sitten siellä teetettiin rakennushistoriaselvitys kevyt versio Oculuksella. Ja yksi ongelma oli nyt sitten se, että sieltä löytyi niitä mikrobeja sieltä välipohjista. Ja ulkoseinien vierestä ja vanhojen vessojen kohdalta. Ja nyt siellä on jälkikäteen tehty mittauksia, kaikki on kunnossa, mutta silti sieltä on 3 ihmistä evakossa, noista 190. Tämä on semmoinen senaatin ihan yleinen tieto, että kaikista taloissa on aina joku, joka ei pysty olemaan siellä. Oli siellä sitten mitään ongelmia tai ei. Se on joku tämmöinen ilmiö. Homekoirasta ihan vaan, että se on aika hauska vekkuli, kun se tosissaan merkkasi jokaisen vanhan vessan paikan, joka oli purettu jo 15 vuotta sitten, niin se kyllä tunnisti ne silti. Mutta se on erehtymätön, mutta siinä ei ole mitään mittaria. Palkinpäät me tutkittiin aika erikoisella tavalla, eli kun siellä tietysti heräsi epäilys, että ulkoseinään menevät puupalkit voisivat olla huonossa kunnossa, niin siellä tuollaisella mikroporalla, millä tutkitaan eläviä puita, niin käytiin niitä läpi ja kaikki oli aivan priima kunnossa. Se oli siis todella hyvin rakennettu talo ja myös ehkä sitten hyvin pidettykin. Tämä on se, mikä ehkä poikkeaa senaatin nykyisistä normaalikäytännöistä, että niiden välipohjien osalta, kun siellä sitten löytyi niitä mikrobeja ja siellä on ne vanhat sammaltäytteet, niin ei kuitenkaan lähdetty ihan mekaanisesti kaikkea tyhjentämään, vaan ikään kuin eri tavalla ratkaistiin eri paikoissa. Me kutsun tätä analyyttiseksi lähestymistavaksi, siihen vaikuttaa, mitä pintoja ne on, mikä käyttö sillä tilalla on ja miten vakavia vauriot on. Esimerkiksi yleisötiloissa ei tehty yhtään mitään, koska niitä käytetään satunnaisesti. Työtiloissa vaihdettiin ulkoseinältä eristeet ja muut tiivistettiin sillä plaanolla. Ja sitten, kun mä halusin jonnekin myös puulattioita, niin ne sitten tyhjennettiin rakennesuunnittelijan vaatimuksesta ja sinne laitettiin selluvillaa tilalle. Ja märkätilan kohdat tietysti tehtiin kokonaan uudestaan. Ja tässä on tämmöinen pohjakartta siitä, että tuolla on noi ruudut tai tämmöiset pisteviivat on niitä vanhoja vessanpaikkoja. Sitten siellä on vähän mikroobilöydöksiä, punaiset on pahoja, siinä oli kattovuoto edelleenkin, oli siis silloin. Ja sitten vaihdettiin niin kuin aina vain tietyistä paikoista. Sitten tämä on se, mitä mä itse tykkään tehdä, on tämä historian vaivihkainen pakkosyöttö. Et sitä niin kuin talon historiaa tungettiin sinne taloon niin kuin näkyville. Et siellä on huonenimet, itse sain valita. Siellä on kemian proffia kokoushuoneissa ja löytyy musiikkihuonetta ja löytyy typpeä ja vetyä huoneita. Siellä on vanhoja valokuvia seinillä. Tässä on yhden professorin tyttären
tekemä akvarelli isästänsä työhuoneessa. Tämä on siinä huoneessa, missä se on se isä ollut. Sitten siellä on niitä vanhoja kalusteita ja akustiikkatauluihin, joita on seinillä jonkun verran, niin on myös laitettu näitä vanhoja piirustuksia. Sitten tässä on muutama kuva nyt sieltä remontin jälkeen. Te muistatte sen äskeisen kuvan sieltä keisarisalista, kun siellä oli semmoinen kiiltävä puulattia. Niin onhan tämä vähän tämmöinen tumppu nyt niin kuin sillä tavalla, että se, on, se akustointi tekee sellaisen, se on aika pehmeä se tilan luonne. Ihan pakostakin, ja tuo alaslasku on omalla tavallaan mun mielestä onnistunut ihan hyvin, että se on hyvin semmoinen eleetön ja kätkee tuota tekniikka-asennuksia sinne taakse kivasti, mutta seinät on sen väriset kuin mitä ne on ollut alun perinkin. Tässä on tämä keisarisali nykyisessä muodossaan, siellä on ihanat aitoa muovia olevat lamput, ne on todella ihan oikeasti sopii sinne hyvin. Mutta kyllähän tuo tekstiilimatto tekee sen fiiliksen ihan erilaiseksi kuin se ihana kopiseva puulattia. Tässä on sitten kalustettuna, sori se on vähän huonolaatuinen kuva, se on raportista ryöstetty. Ne on ihan tavallisia iskun kalusteita, työpistekalusteita. Sitten tässä on näitä vanhoja kalusteita jonkun verran. Siellä oli tosissaan kirjahyllyä ja lokerikkoa ja kaappia jäänyt. Kyllä ne kuitenkin tuo semmoisen oman pienen mukavan vivahteen sinne. Ja tässä vielä muutama kuva sieltä. Et mitä mä nyt sanoisin? Mun mielestä siis mä tykkäsin siitä vanhasta talosta enempi ennen tätä remonttia, mutta on tämä nyt yritetty tehdä niin hyvin kuin tämmöisen monitilan vanhaan taloon pystyy tekemään, koska ne reunaehdot on mitkä on. Et sinne pitää saada semmoiset, siellä pystyy työskentelemään. Ja nyt se on kuitenkin käytössä ja kaikki on purettavissa ja palautettavissa kutakuinkin siihen edelliseen asuun. Taukotila ja portaikko on ihan ennallaan. Kiitos. Kiitos Selja. Restaurointi on ryhmätyötä ja tämmöisessä hankkeessa se keskustelu ja yhteydenpito ja yhteisen säveleen tai yhteisen juonen löytäminen ja tallella pitäminen ja kehittäminen ja hiominen on ihan avainasia siinä onnistumisessa. Miten sä olit tässä kuitenkin rakennuttajan edustajana, niin miten susta tuntuu, että kuinka paljon sä teit aktiivisesti työtä sen eteen, tavallaan tämmöistä niin kuin tiimihengen yhdessä pitämistä. Tehdäänkö sitä tietoisesti? No tietysti mulla on aika vahva tahto ja mä kyllä sitä ajan aikana tehokkaasti läpi. Mutta siis meillä meni pääsuunnittelijan kanssa tosi hyvin, että oltiin ihan samoilla linjoilla koko ajan. Et ainoa missä sit joutui vähän niin kuin runnomaan oli esimerkiksi rakennesuunnittelupuoli, että mä en suostunut laittaa sinne sitä mineraalivillaa sinne välipohjaan en sitten millään. Mutta kyllä niistä sitten kaikki aina keskustelemalla päästiin yhteisymmärrykseen. Selluvilla, joo. Löytyykö yleisöstä kysymyksiä? Täällä on eturivissä jälleen ollut aktiivisuutta tänne. Annatko Tuijalle? Tämä on juuri niin kuin sä sanoit, että on saatu niin hyvää kuin mitä tuommoisessa tilanteessa voi. Että hienothan noi oli ennen noi tilat ja tavallaan sääli, että kaiken pitää olla niin tehokas käytös. Kysymys, tarvitsiko valtion virkamiehet noin paljon lisätilaa? No, tämä on ihan oleellinen asia tietysti, että nyt valtion toimitilastrategiassa on määritelty, että ihmiset pitää saada tiukemmin sijoitettua näihin taloihin, jotta voidaan luopua ylimääräisistä taloista. Ja sitä vastaan on nyt ihan turha pyristellä. Tuolla on siis se on suunniteltu 150 ihmiselle, mutta siellä on tällä hetkellä 190 ihmistä töissä. Eli kyllä tämä monitila siinä mielessä, kun se
siis mä oon siinä mielessä sen kannattaja ehdottomasti, että kun mä esimerkiksi itse liikun niin paljon koko ajan kaupungilla ja työmailla ja ties kokouksissa, niin mihin ihmeeseen mä tarvitsin omaa huonetta ja omaa työpistettä. Et silloin kun mä läksin museovirastosta ja siivosin 12 vuoden mapit veke ja käytin siihen kuukauden päivät, niin mä päätin silloin, että nyt ei enää ikinä yhtään paperia. Eli se vaatii täydellisen työnteon tavojen muutoksen. Se vaatii sen, että sitten mulla on se reppu, jossa on läppäri ja siinä on kaikki. Se on mun työpiste ja sitten se on välillä kahvilassa, välillä milloin missäkin. Et kyllä tämä oikeasti niin kuin... Sitten mä uskon myös siihen, että ihminen on sosiaalinen eläin, joka tykkää olla laumoissa. Ja keskimäärin ihmiset pystyy työskentelemään samoissa tiloissa, kunhan ne on tosissaan oikein suunniteltu. Se on se avokonttorin maine, on se semmoinen kaikuisuus. Ja kun tuollakaan, siis tuolla on niin hiljasta, että siellä on suorastaan kiusallisen hiljasta tuolla arppeanomissa, kun ne ei edes puhu ne ihmiset mitään, kun ne tekee keskittyneesti töitä. Arppeanomien tapauksessa tietysti se monitilaympäristö pohjapiirustuksessa tarkastellen, se varmaan on sama tehokkuus ja soveltuu oikein hyvin samalla lailla kuin johonkin moderniimpiin rakennuksiinkin, mutta sitten paikan päällä koettuna, kun siellä on sitä ilmatilaa, niin sehän on todella juhlava ja se on hyvä semmoista näyteikkunaa ehkä semmoiselle monitilaympäristölle, että suhteellisen... Mä oon vetänyt siellä 20 opastuskierrosta valtion työntekijöille. Tästä isosta näkyvästä muutoksesta huolimatta, niin silleen fyysisesti se on tälle rakennukselle kuitenkin aika hellävaraisesti toteutettavissa tälle rakennukselle, että moneen muuhun rakennukseen paljon paljon väkivaltaisempi. Myöskään ilmanvaihtoa ei tarvinnut niin, siis mä pääsin oikeasti helpolla, koska siellä ei tarvinnut tehdä niin paljon kaikkea semmoista, mitä ne oli tehty siellä peruskorjauksessa, ne isot ratkaisut. Hei. Joo. Onko tämä sinun mielestäsi restaurointityö tai korjaustyö? Tai remonttityö? Koska mielestäni ei ole restaurointityö. Se on kadonnut kaiken vanha merkkiä. Nyt ei ole mahdollista tuntea, millainen tämä rakennus oli. Oliko niin tärkeä saada, miten sanoo, uusi tila ja katoa. En tiedä, jos on hyvä se verbi, mutta ei säilyttä se vanha, joka teillä oli. Se oli tosi tärkeä. Siis kyllähän siellä säilyy ja itse asiassa se ei ehkä... luonnossa on ihan niin sliipatun näköinen kuin mitä se nyt näyttää näissä kuvissa, koska ne seinät on, ne vanhat seinät, ja ne on aika ruppaset. Niissä on aika paljon kaikkea semmoista pientä patinaa ja vähän hilseilyä. Plus, että siitähän tuolla on niin paljon tiloja, joihin ei nyt koskettu yhtään. Siis portaikkoon ei ole koskettu ollenkaan, paitsi nyt siellä konservoidaan kiihkeästi, ja se auditorio on säilynyt vanhana, kahvila on säilynyt vanhana, aulat on säilynyt vanhana. Et se on niinku, se on sekä peruskorjausta että restaurointia, molempia. Ja olisin tosi, miten se sanoo, curious, menen näkemään, koska ei se näky näin niin, kuvissa. Joo. Mutta sanotaan, että se porraskäytävä on niin rupasessa kunnossa, että se kyllä tekee siitä tosi autenttisen fiiliksen. Erittäin hyvä kysymys, ja varmasti jos restauroinnista puhutaan, niin juuri... No tämä on tietysti tästä, just se, että niin restauroinnista on niin, siis siitä on niin monta määritelmää, mutta sanotaan, että jos restauroinnin määritelmä on se, että yritetään ottaa kulttuurisestaiset arvot huomioon ja sen talon historia, niin kyllä yritimme. Toinen restauroinnin näkökulma varmaan, mikä tuli hyvin Tuijan esityksessä muun muassa, se, että restaurointi tai että nämä rakennussuojelukohteet, ne on yhteiskunnan pysyviä jäseniä ja ne vaatii jatkuvaa hoitoa. Ja nämä toimenpiteet, mitä nyt tehdään, niin ne tähtää siihen, että se säilyy se rakennus meillä, meidän joukossa ja sitä voidaan jatkossakin hoitaa ja käyttää. Ja se on tietysti yksi näkökulma restaurointi. Siellä oli kysymys Olli Haklilla. Olli Hakli museovirastosta. Mä pidän sitä sangen valitettavana, että tuohon yhteen Suomen hienoimmista portaikoista ei enää yleisöllä ole pääsyä. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mutta se on turvallisuuskysymys. Ja ne kaksi korttelia siinä vierekkäin, eli Valtioneuvoston linna ja tämä toinen kortteli, niin ne on nyt valtion tiukinta turvakriittistä rakennuskantaa. Sinne pääsee soittamalla ovikelloa. Siinä on ovikello siinä
alhaalla ja sanomalla vahtimestarille, joka vastaa siis siellä on infopiste tokaskerroksessa, että hei, tulisin tutustumaan portaikoon. Sitten se sanoi, että joo, tuu käymään tässä tokaskerroksessa. Ja kyllä sinne pääsee. Pitää vaan soittaa ovikelloa. Hyvä. Kiitoksia. Pidetään aikataulusta ja jatketaan edelleen. Pysytään näissä monitilakuvioissa ja pikkasen toisenlainen historiallinen rakennus. Siirrytään vaihteeksi pois Helsingistä Turkuun. Turun virastotalo, joka on 1960-luvulla rakennettua virastorakennusperintöä, joka ei välttämättä nauti ihan yhtä laajaa yleisön arvostusta, ja jossa tavallaan se säilyttämisen ja korjaamisen näkökulman myyminen kaikille osapuolille voi olla aivan toisenlailla haasteena. Siitä tulee kertomaan meille rakennuttajapäällikkö Tarja Hietamäki Senaatti-kiinteistöstä. Tarjalla on aika laaja kokemus Senaatin rakennuttamisprojekteista yleisemminkin. Kiitos. Kuuluuko? Hyvin, kiitoksia. Tosiaan tästä valtion virastotalo, joka on Turussa, iso rakennus. Niin kuin tässä äsken hienosti kerrottiin, niin se on tuossa Aurajoen rannalla vuonna 1967 valmistunut viitty käyttöön. Siinä on ympäristössä Väinö Aaltosen museo, Turun kaupunginteatteri ja Paavo Nurmen urheilupuisto. Laajuutena on melkein 22,500 huoneistoneliöä ja melkein 28,000 bruttoneliöä, varastoja aika paljon ja vuokrattua alaa on yli 23,000 neliötä. Lämmitetilavuutta on melkein 100,000 kuutiota. Ja tuosta voi kuvista nähdä, että siinä on tavallaan aika polveilevakin, se on rinteessä oleva rakennus, joka laski Aurajoelle päin, niin on korkea osa, jossa on puhdasta toimistotilaa 9 kerrosta. Siellä on yksi ullakkokerros, jossa on ilmanvaihtokonehuoneita, mutta tässä on konehuoneita ympäri taloa paljon. 2 kellarikerrosta maan alla, liikuntasalikin muun muassa. Kerroskorkeus on kuitenkin keskimäärin 3,5 metriä. Tällä hetkellä talossa on noin 850 valtion työntekijää. Se on siis valtion virastotalo, joista isommat on aluehallintovirasto, TE-keskus, ELY-keskus, maanmittauslaitos, sitten muita pienempiä virastoja. Me itsekin olemme Senaatti-kiinteistöllä tuolla 8. kerroksessa. Ja määrä kasvaa sillä tavalla, että ensi vuonna, kun maistraatti tulee, niin siellä on varmaan yli 900 henkeä töissä. Suojelustatuksesta ja arvoista. Tämä on siis kaavalla suojeltu rakennus, ja tämä suojeluarvo tarkasteltiin silloin, ennen kuin lähdettiin tähän isompaan mittavaan peruskorjaukseen, joka toteutettiin nyt vasta sitten 2000-luvun muutamia vuosia sitten. Arvokiinteistöjen arkkitehdit on Risto Veikko Luukkonen ja Helmer Stenros. Tämän Stenrosin rouva aika paljon myös oli irtokalustesuunnittelijana silloin 60-luvulla. Pääpaino on julkisissa tiloissa ja julkisivuissa, joita on, näitä julkisia tiloja on näissä alimmissa kerroksissa, eli koko ykköskerros, lähes kokonaan toinen kerros, jos on aulatilat, ruokasalit, kahviot ynnä muut. Sitten niin sanotut maaherran edustustilat, mitkä on edelleen tietysti hyvinkin säilyneitä, että niin tässä peruskorjauksessakaan hyvin vähän puututtiin niihin tiloihin, että siellä on jopa irtokaluste on sama, mitä olen kuin taloon itse olen tullut 90-luvun loppupuolella, niin samat kalusteetkin. Etkä jotain on sinne ostettu, mutta ilmanvaihto lähinnä sinne on korjailtu. Tämä on kaupunkikuvallisesti merkittävä kokonaisuus kaupunginteatterin kanssa, joka valmistui siis 65. Siinä on myös osin samat arkkitehdit ja samat materiaalit julkisivussa. Eli siis nämä luonnonmateriaalit, kuparipelti, harmaa graniitti ja poltettu tiili. Sitten on pelkistetyn ulkoasun vastapainoksi on nämä kerrosten pääulatilat, jotka muodostavat sellaisen polveilevan tilasarjan. Ne on hyvin valoisat, monimuotoiset, puuta, tammea, mäntyä, messinkiä ja sitten hyvin sileätä betonipintaa, joka on valkoiseksi maalattu. Kaupunginteatterihan peruskorjaus valmistui vähän aika sitten.
tiedoksi. Sitten tästä hankkeesta. Mä keskityn nyt etupäästä tähän sisäpuoliseen peruskorjaukseen ja siinäkin niin suojeltuin osiin. Ensin tietysti julkisivut kokonaan uudistettiin, tai siis sillä tavalla uudistettiin, että runkoon asti poistettiin kaikki julkisivusta, mutta edelleen samat profiilit säilytettiin. Tästä oli hirveän hyvät piirustukset, hyvin yksityiskohtaiset detaljit, mitkä meidän arkkitehti pystyi sitten käyttämään hyväksi, kun laitettiin se ihan samanlainen profiilipinta. Jokaiset pellitykset ne tehtiin kuparilla uudelleen. Se kupari on tietysti tällainen, joka ei hapetu enää, että se on edelleen semmoinen vanha ruskea, että ei tule enää vihreäksi. Se oli se siinä, ja kun me saatiin ymmärtää, mehän myytiin tietysti se vanha kupari tehtaalle, ja tehdas tietysti maustettiin se uusi kupari. Niin saatiin sillä tavalla semmoinen puhdas sisäilma, ystävällinen myöskin tietysti rakenne, mikä oli tässä saneelle aika paljon näitä peruskorjausasioita. Ei niinkään tässä julkisella puolella, mutta tällä toimistopuolella. Ikkunanjaot tehtiin ihan samalla tavalla kuin on aikaisemminkin. Aikaisemmin oli tuuletusikkunat. Me edelleen käytettiin sitä samaa mallia, että on sellaiset kapeat aukot, mutta ne on nyt ikkunana ja ne on kiinteät ikkunat. Et ilmanvaihto säädellään sitten sitä, että ikkuna ei avata eikä suljeta, siis toimisto-osassa. Täällä ruokalassa auditoriossa on isot ikkunat. Ja nehän oli edelleen säilytettiin, niitä vaan tiivistettiin, ne on tammipintaisia. Ja muutenkin ykköskerroksen tammipintaiset ikkunat tiivistettiin ja säilytettiin, ei uusittu. Sisäpuolen peruskorjaus sitten aloitettiin heti tämän julkisivutöiden jälkeen. Pari vuotta kesti, tehtiin kolmessa vaiheessa, koska osa asiakkaista eivät halunneet muuttaa väistöön. Esimerkiksi maanmittauslaitos toivoi, että heidän asiakaspalvelunsa säilyisi samassa talossa samaan aikaan. Ja sitten menivät edestakaisin siellä sen mukaan, mitä me korjattiin. Ja tietysti tehtiin vesikattotöitä, varsinkin tämä auditorian katto tehtiin tässä sisäpuolisen peruskorjauksen yhteydessä. Haitta-aineet poistettiin, lähinnä siis toimistopuolen osilta, mutta tietysti tässä on asbestia näissä Finplex-laatoissa. Että ne, missä oli sitä, niin ne poistettiin. Kerron tässä myöhemmin siitä asiasta. Sitten julkiset tilat, tosiaan niitä käsiteltiin kuten suojeltuja tiloja. Tästä vähän tätä hankeosapuolia. Julkisivutöissä pääsuunnittelijana oli arkkitehtitoimisto Matti Takala, ja siellä arkkitehti Matti Takala. Pääurakoitsija oli Hartela Oy, minkä kautta tuli myös ikkunat ja se kupariosuus. Se aika iso osuus tästä oli sitä kuparijulkisivua. Työt maksoi 5,3 miljoonaa euroa. Sisäpuolinen peruskorjaus oli projektijohtourakka mallilla. Ihan jo alun perinkin halusin tai toivoin tätä. Itse suosin nykyään omissa töissäni näitä niin sanottuja yhteistyömuotoisia urakoita, jos pitää olla isoja urakoita ja pitää kilpailuttaa. Kerron sitäkin myöhemmin, miksi olen tähän näin päätynyt. Hankintapaketit tietysti kilpailuttiin, jossa olin itse vahvasti mukana. Talotekniikkaurakat oli alistettuina kokonaishintaisina sivuurakoina tälle rakennusurakalle. Pääsuunnittelija oli Timo Jeskanen Reipo Teränne arkkitehdeltä. Sisustussuunnittelija Jatta Uliin, Studio Uliinilta, lähinnä kiintokalusteet. Me itse ostimme näitä irtokalusteita sinne. Rakennuttajakonsulttina oli IS Proko Jukka Ahola sieltä, projektipäällikkönä. Pääurakoitsija, tai siis tämä projektijohtourakoitsija oli rakennustoimisto Laamo Oy, sieltä vastaava mestari Risto Salomaa, joka olikin minusta oikein hyvä. Hän oli semmoinen silloin noin 60-vuotias, että hän muistaakseni teki tämän työn jälkeen yhden urakan ja sitten hän jäi eläkkeelle. Ja hän oli hirveän hyvä taito ja tieto vanhoista asioista ja hän paljon osallistui tähän työn suunnitteluun ja oli hyvä organisointikyky. Tämä sisäpuolen peruskorjaus maksoi 30 miljoonaa euroa. Näistä suojelusta osuuksista sitten, niin kohdehan on siis rakennushistoriallisesti arvokas, mikä otettiin huomioon työalueiden rajaamisissa, työvaiheiden ajoittamisissa, suojauksissa, työtavoissa ja materiaaleissa. Sitten on tietysti tärkeää oli tämä museoviraston linjaus, tavoitteena siis säilyttävä korjaus. Eli julkisivujen ohella keskeisten aula- ja porastilojen
Niihin liittyvinen neuvotteluhuoneineen, auditorion, ravintolan ja neljännen kerroksen edustustilan osalta oli siis säilyttävä korjaus. Näissä tiloissa korjaustyöt rajoitettiin välttämättömiin toimiin ja uusittavat rakenteet tehtiin noudattaen vanhoja materiaalia, mittoja ja työtapoja. Kunnostusta vaativat vauriot korjattiin paikallisesti siten, ettei alkuperäistä materiaalia hävitettäisi tarpeettoman laajasti. Eli vanhoja osia, puuosia ja näitä käytettiin hyväksi. Tässä esimerkiksi on kuva tästä ruokasalista. Tässä on oikeastaan uuden näköistä on noi kalusteet. Nekin on suomalaista tuotantoa Fiskarsin Nikari-tehtaalta tulleet. Huomattiin sitten valkotammeja, Amerikan valkotammeja. Mutta tässä on oleellista tämä ne isot ikkunat, jotka säilytettiin, sitten tämä tiilipinta, jota on myös ulkona, ja sitten nämä kattopaneelit. Eli vaikka nämä kattopaneelit, mitä tuossa näkyy, noin reikäpaneelit, mistä valo tulee alaspäin, niin ne otettiin pois ja säilytettiin, puhdistettiin, ja sitten sen yläpuolella tehtiin ilmanvaihtoja sähkötöitä, koska tuli valaistus ihan uusiksi. Mutta sitten ei oikeastaan huomaa, ja samaten tuo lattialaatat, niistäkin kerron tässä vähän myöhemmin, mutta että ne on hyvin saman värinen kuin se alkuperäinen. Tässä moni on mulle sanonutkin, että tuolla ruokasalissa ei varmaan tehty mitään, koska se vaikuttaa samalta kuin se oli ennen peruskorjausta. Sitten töiden yhteydessä tehdään tietysti paljon malleja, mikä edellytti, kun oli tämmöistä vanhaa suojeltua kohdetta. Tässä nyt tietysti, ja se on aika pitkä litania näitä malleja, mutta tässä on koskenut koko taloa, koska tehtiin myös räystäspeilityksistä ynnä muista, julkisivustakin aika paljon malleja. Mutta ennen kaikkea oli tärkeää, että miten nämä suojaukset hoidetaan ja mitkä ovat värisävyt ja kiiltoasteet. Kaikki nämä olivat varsinkin arkkitehdille tärkeitä asioita. Ja sitten mitä puuta käytetään missäkin, koska siellähän on mäntyä, joka on tammiviilutettua, ja sitten on tammea. Et siinä oli, minusta oli hieno asia, arkkitehti oli kyllä hyvin tähän perehtynyt ja hyvin tarkasti seurasi, ettei mitään. Sitten niin kuin tässäkin esimerkiksi tuossa kuvassa noi vaakapintaset, niin ne oli ihan samassa paikkaa, missä alun perinkin ollut. Tässä on neuvottelutila takana. Aikaisemmin siinä oli muistaakseni yksi naulakko tai vastaavaa. Et säilytettiin osana sitä siinä, vaan sitten katsottiin, miten se voidaan säilyttää ja miten voidaan muokata. Samoin nämä kattoritilät, mitä täällä näkyy joka paikassa, niin ne on samat kuin ennenkin, ja samaten noin valojen metalliritilät puhdistettiin. Ja sitten tässä on sen verran tässä toimistokerroksista, että ikkunapenkit oli pääasiassa toimistokerroksessa betonia ja klinkkerilaatoin laatoitettua. Ne säilytettiin. Niillä ei oikeastaan tehty mitään. Tässä näkee tämän ikkunankin, minkälainen se oli, että se on kiinteä. Mallinen vanhat profiilit ulkopuolella varsinkin, se on hyvin vanhan näköinen. Mutta sitten kun on täällä auditoriossa, oli myös ravintolassa ja edustustiloissa näitä betonisia tammipuisia ikkunapenkkitasoja, niin mihin oli lämmitykset ja IV-laitteet integroitu, niin niistä otettiin ylös nämä ritilät, ja ne oli metalliritilöitä tai messinkiä, ja sitten ne vaan puhdistettiin ja pantiin takaisin samat. Sitten myöskin puovia kunnostettiin, sitten jos piti käsitellä, niin otettiin toisista vanhoista ovista osia. Lasiovien kanssa tehtiin ihan samalla tavalla. Pantiin uusiin paikkoihin, siirreltiin paikasta toiseen. Ja tässä on kuva esimerkiksi sähkökaapista. Niin ne oli uudet sähkökaapit sinänsä, mutta se päällystettiin massiivipuupanelointeina, niin kuin se oli siellä talossa oli aikaisemminkin. Joka kerroksessa on näitä sähkökaappeja monessakin paikkaa, niin ne on, vaikuttaa siltä, niin kuin ei sitä huomaakaan, että siellä on uusi ovi. Vähän tuosta näkee valkoista, tuosta pielestä, mutta ne on ihan samanlaisia kuin aikaisemminkin. Ja kaikki nykyiset lattiapinnathan purettiin juuri haitta-aineiden vuoksi, paitsi ykköskerroksen aulatilojen, niihin liittyvien asiakaspalvelujen ja neuvottelutilojen ruskeat klinkkerilattiat ja auditorien parkettilattiat. Yleensäkin, jos oli parkettia, mitä on täällä neljännen kerroksen maaherran edustustiloissa ja auditoriossa, niin ne säilytettiin, ne suojattiin ja sitten hiottiin, kun työt olivat valmiit. Ne kesti hyvin sen. Tässä näkyy taas tätä, tuossa noita ruskeita fintile, muovilaattaa tai joka on harmaa se on. Siitä tehtiin malli, joka piti tehdä tietysti hyvissä ajoin, että se arkkitehdillä hyväksytettiin ja tutkittiin se ulkonäkö, että ehdittiin tilataan, koska tässä oli niin paljon sitä laattaa, niin se teetettiin ihan omaan sävyyn, siihen vanhaan sävyyn.
se on tietysti näin, kun on iso talo, niin siinä pystytään teettämään monia asioita. Esimerkiksi tekstiilimattoa me teetettiin omalla sävyllä, semmoisella ruskeaharmaa sävyllä, niihin toimistokerroksiin, kun sitä tilattiin niin paljon kerralla, niin me saatiin ihan oma väri. Tästäkin puhutaan näistä päätelaitteista, että ne on kaikki tuolla tosiaan säilytettiin metalliritilät. Siellähän on puurimaa, niin kuin näistä valokuvistakin näkyy, niin puurimaa on vaakaan ja pystyyn ja on katossa ja seinissä ja muualla. Aika paljon juuri näissä suojeluissa kohteissa, näissä julkisissa tiloissa. Ja ne säilytettiin ja puhdistettiin ja annettiin ohjeet, että mitä niitä sitten säilytetään. Tässä on nyt tästä auditoriosta kuva. Uudet alakatto-osuudet tehtiin vastaavasti samanlaatuisista puutavarasta ja vastaavia detaljeihin. Sehän ne usein noin alakatot oli, puusat oli mäntyä. Ja sitten se puu valikoitiin siten, että jos uutta piti laittaa, niin että se vanhennettiin joko pahaten tai lakaten sen mukaan, mitä siinä tilassa ne oli. Oliko se mattaa vai oliko se kiiltävää, miten samannäköiseksi kuitenkin. Ja ennen kaikkea se tärkeää tehtiin puusepän työnä. Ja sitten, että kun ne purettiin ensin, kun ne siirrettiin pois, niin kuin tässä esimerkiksi taustatilassa on, tässä on paljon täällä auditoriossa tätä seinillä, tätä puupaneelia, niin sen takana on isot ilmanvaihtokuilut, niin ne otettiin pois, korjattiin, ne tehtiin uudestaan, uusiksi vallan nämä ilmanvaihtokuilut, ja sitten pantiin sit sinne akustiikkalevyä, ja sitten laitettiin nämä paneelit takaisin. Ne oli sitten hyvin... eli se, joka ne otti pois ja asensi uudestaan, niin se oli puuseppä käytännössä, ei ollut purkuurakoitsija, koska emme antaneet purkuurakoitsijan koskea näihin suojeltaviin puosiin. Oli aikaisemmin puhetta tästä ravintolan päätyseinistä. Ne on ravintolassa muutenkin paljon näkyvissä tätä poltettua erikoiskokoista tiiltä. Ne puhdistettiin ja saumat tarkistettiin. Myös ulkopuolella, niin kuin tästä nyt näkee ehkä vähän huonosti, mutta se menee myös tuonne terassille ja ulos tämä sama tiilipinta. Tehtiin ulkopuolella sama tilanne kuin sisäpuolella. Korjattiin vain. Ne olikin hyvin, itse asiassa niissä oli hyvin vähän mitään tekemistä, ne oli hyvin säilyneet. Nämä pintarakenteet tosiaan säilytettiin. Ne oli massiivitammeja, monet tammiviilupintoja paljon oli. Tästä jo puhunkin näistä asennuksista. Tosiaan malleista tässä puhuttiin, mutta tässä on enemmän luettelu näissä suojelussa osissa, että mistä arkkitehdit ja uusilla toimittajilla haluttiin nämä antaa. Lähinnä siis nämä laatat, liukuesteet, puulevyt, paneelit, jalkalistat. Siinä oli muovilalkalistaa ja messinkijalkalistaa. Sitten se oli tärkeää, että myös annettiin ohjeet urakoitsijalle, että miten nämä paneelit säilytetään siellä varastossa, lämpöisessä varastossa. Että, ja mitä, onko huopakaistaa vai mitä on välissä, ja onko vaakaa vai pystyyn säilytys. Yleensä ottaen tästä suojelusta, niin tässä voidaan se taas kerrata, että pääaulaisiin liittyy ravintola-auditoria, neuvotteluhuoneet ja maaherran edustustila pyrittiin säilyttämään mahdollisimman pitkästi ennallaan. Näissä tiloissa näkyvät muutokset minimoitiin ja alkuperäisiä alakatto irrotettiin talotekniikkatöiden ajaksi ja asennettiin töiden jälkeen takaisin. Uudet osat suunniteltiin noudattaen alkuperäisiä yksityiskohtia. Ja sitten viimeksi vähän huomiota tästä peruskorjauksesta, että tietysti nykyaikana tosiaan nämä toimistotilat ovat hyvin muuntojoustavia, voidaan purkaa, koska otettiin kaikki niin pois sisäpuoletakin, että voidaan laittaa uusia seiniä näiden tekstiilimattojen päälle tai jättää tekemättä. Että me pystyttiin tekemään sillä tavalla se korjauskohde. Mutta näissä suojelussa kohteissa sitten noudatettiin sitä, minkälaista se oli ennen. Tämä suojelu on projektijohtomalli ja minusta hyvin sopiva, koska yleensä näissä yhteistyömuotoisissa urakoissa niin rakennuttajan ohjausmahdollisuus säilyy. Tai se on olemassa. Itse olin vahvasti kyllä mukana siinä ja tiimityö, mikä mahdollistaa sen. Sitten, ja tietysti ennen kaikkea arkkitehdillä pääsuunnittelijalla on iso rooli entinen kaikkea. Tietysti yhteistyö Museoviraston kanssa, mutta muutenkin, että osaa laatia oikeat selostukset, on mahdollisuus käydä paikan päällä, kun tarvitaan. Ja sitten ohjaa omalta osaltaan sitä työtä vahvasti. Samalla tavalla tässä sanoisin kuin Seljakin, että suunnittelijoiden ja suunnittelun yleensäkin pitäisi pystyä perehtymään kohteeseen, peruskorjauskohteeseen, varsinkin ennen
töiden aloitusta ja oikeastaan ennen suunnittelun aloitusta jo tarkasti. Että se auttaa todella paljon, että on perehtynyt hyvin ja sitten, että perehdytetään. Ja varsinkin tuntuu, että nämä talotekniikan osalta, niin se aika huomassa saisi olla paremmalla tolalla nykyään. Tässä oli sitten vielä porkkanana, oli tosiaan tavoitepalkkio projektijohto-urakoitsijalle ja palkkio sanktioarviointisuunnittelijoille. Arkkitehti onnistui kyllä ihan hyvin, päinvastoin esimerkiksi LV-suunnittelija ei saanut mitään palkkioa. Projektijohto-urakoitsija LV-suunnittelu oli lähinnä sellainen, että se kävi kerran viikossa tosiaan työmaalla ja katsoi, että mitä oltiin saatu aikaiseksi. Mutta tosiaan kaikki arkkitehti olikin hyvin kyllä onnistui siinä. Kiitos. Modernissa rakennuksessa, tämmöisessä modernimmissa kohteessa tietysti nämä koostuu paljon enemmän, tai oikeastaan paljon isompi joukko erilaisia materiaaleja, isompi osa irrotettavia osia, asennusjärjestelmiä, erilaisia teollisesti tuotettuja osia, jossa on se mahdollisuus, että niitä voidaan irrottaa ja uusia ja jopa samankaltaisena samoista materiaaleista tehtynä. Ja siellä on yksi semmoinen vaikea kysymys käytännössä on se, että kuinka pitkälle sitä purkamista ja uusimista sitten, että mihin se pysäytetään, että uusitaanko sitten saman tien kaikki, kun siihen ryhdytään, vai rajoitetaanko, että paikataan, valitaan, uusitaan vain se, mikä on rikkoontunut. Ja esimerkiksi tässä lattiassa, mikä tässä näkyy, tämä kivilattia tässä näissä isoissa auloissa, niin tätähän me annettiin vain, että ne, mikä oli rikki, niin ne uusittiin. Niin kuin tästäkin näkyy, tämä on kaikki vanhaa, että se oli hyvin vähän, mitä uusittiin, mutta se uusi ei oli pikkasen tummempi, kun tämä sen näkee kyllä, mikä se on. Että sillä ei voi mitään sitten siellä, mutta me hyväksytään se. Sillä ei voi mitään, ei. Mutta toisaalta se on arvokas piirre, että se on historiallinen rakennus ja se on hyvä tavoite, mutta se pitää keksiä. Miten paljon tässä vaikuttaa se, että jos on tämmöinen suojeluvaatimus, että museovirasto on esittänyt jonkun tavoitteen, niin miten paljon se tässä hankkeessa on vaikuttanut esimerkiksi just tämän tyyppisten valintojen tekemiseen? No, mitä olisi tehty, jos museovirastosta esimerkiksi ei olisi kuulunut yhtään mitään? Niin, ainakin kyllä itse koin, että nämä kaikki arvokkaat tilat, nämä julkiset tilat on, että kun kaikki pääsee niihin käymään, siis ei ole suljettu keneltäkään kaupungilta, kuka vaan voi tulla, niin nämä on niin hienoja ja arvokkaita, että kyllä ainakin me senaattilaisina, ainakin, jotka ollaan täällä rakennuttamisen ja suunnittelun puolella enemmän, niin tilayhteyshenkilöt ynnä muut, niin kyllä me ollaan sitä mieltä, että kyllä me oltaisiin oltu mukana tässä säilyttämisessä myöskin yhtä lailla, ja nytkin ollaan hyvin varovaisia. Silmän tietysti mitään voi, että nämä turvallisuusasiat, no ehkä esteettömyyskin, ja tämmöiset uudet työnteon tavat, ne vähän tätä asiaa muuttaa, mutta ei niin paljon, että kyllä me oltaisiin tästä myöskin pidetty huolta, että se säilyy tällaisenaan. Että, koska nytkin esimerkiksi, kun täällä on maanmittaustoimisto, kun tuossa vähän näkyy tuommoista tummempaa tiili, niin säilytettiin noita tiili, jos ne oli nostettu seinälle, niin jätettiin niitäkin. Ja sitten me tehdään sillä tavalla, että jos maanmittaustoimistossakin on neuvottelutila, tämmöinen tiililattiahan sopii hyvin hankalasti neuvottelutilaan, niin me laitettiin siihen kitkapohjainen tekstiilimatto päälle. Eli sitä ei tarvitse liimata ollenkaan. Ei tarvitse niin kuin turmella sitä laattaa siellä. Että kyllä sitä löytyy nykypäivänäkin semmoisia tapoja, kun vaan haluaa niin kuin miettiä näitä. Tuija Lind tänään ansiokkaasti mainitsi, mä tykkäsin sun käyttämiä käsitteitä, tämä kunnostava restaurointi ja palauttava restaurointi, jotka on hyvä pari. Tässä tuli esiin tämä säilyttävä korjaaminen, ja tässä rakennuksessahan oli myös tosi laajoja osia, joissa on merkittävästi uudistetaan, että on uudistava korjaaminen, ja sitten aika usein tämmöisiin hankkeisiin, niin kuin esimerkiksi stadionilla nähtiin, niin tulee laajennus, että siihen lisätään jotain todella paljon, ja silloin kun lisätään, niin sitten pitää ajatella sitä, että se on mahdollisesti myöhemmin poistettavissa, mutta sitten toisaalta se pitää olla myöskin mahdollisesti säilytettävissä, että se on sen rakennuksen uusi osa, joka kelpaa sille rakennukselle. Täällä oli kysymys Helena Hirvinieno. Joo, kiitoksia hyvästä esityksestä. Minua kiinnostaa tämä, kun tässä selkeästi tuli esille tavallaan, että nämä
Tässä oli niin kuin eri kategoriat näissä tiloissa. Et tietysti kaavaajana siihen niin kuin näin tuota pitkälle meneviä mahdollisuuksia niin kuin määritellä tätä suojelua sisätiloissa. Mutta oliko tämä nimenomaan niin kuin, sitten, että museoviraston edustaja, joka määritteli, vai käytikö tässä joku arvottamisprosessi, vai miten se niin kuin näin yksilöllisesti määriteltiin niin kuin nämä suojelutilat ja suojeluasteet eri tiloissa? No, ne asteet ei varmaan niin tarkasti. Kun itse olen tuossa akatemiatalossa, niin siellä määriteltiin asteetkin tosi tarkasti näissä julkisella puolella. Mutta tässä ei ollut sitä niin tarkasti kylläkään. Mutta että mitkä ne alueet on, missä suojellaan, niin se oli kyllä rajattu. Eli tämä julkinen puoli kokonaan ja mikä oli missäkin kerroksessa käytännössä, niin että se maaherran edustustila ja nämä julkiset aulat, ruokasali, yleensäkin aulat ja tämä. Ja porrashuoneetkin itse asiassa säilyi ihan sen ajan, ettei tullut tässä mainittua. Mulla on semmoinen... Kyllä minusta museoviraston kanssa silloin... Kyllä meillä kyllä. Tästä käytiin keskustelua. Joo. Ja tässä arkkitehdillä, pääsuunnittelijalla on... erittäin iso rooli tässä, että niitä ruvetaan sitten täsmentämään ja konkretisoimaan niitä tavoitteita, että mitä se oikeasti voi tarkoittaa ja mitkä ne tilakohtaisesti on, ne tavoitteet. Että semmoiset määräykset, mitkä asemakaavasta tulee tai mitkä tulee museovirastosta paperilla, niin niillä ei kovin pitkälle päästä. Joo, mä kohotan vähän kolmosrivin aktiivisuustasoa tässä tehdä ykkösrivin jalkoihin ihan täysin. Kysymys liittyy noihin haitallisiin aineisiin, varmaan tuolla noin välipohjatäytteet esimerkiksi aikaisemmissa kohteissa. Ja nyt sitten tässä ilmeisesti nämä asbestipitoiset lattialaatat. Niin oliko siinä argumenttina niiden poistamisella niin kun se pelkästään, että ne oli puluneita, vai haluttiinko ylipäätänsä kaikista asbestia ylipäätänsä sisältävistä aineista päästä eroon? No, tämä oli lähtökohta, oli sisäilmahanke silloin joskus asiakkaille. Koska ryömintätilassa oli haitta-aineita ja ne poistettiin sille muottilauta ynnä muita, niin me emme uskaltaneet jättää mitään haitta-aineita. Mutta nyt täytyy paljastaa sen verran, että nämä ykköskerroksen nämä laatat tietysti, nämä, niin täällähän on asbestia ja näillä lattioilla me emme todellakaan tee mitään silti. Kyllä täällä alla voi olla, joo. Mutta asiakkaiden takia, niin koska nämä on näissä auloissa vaan, niin ulkotilassa tullaan suoraan tähän. Mutta missään muissa tiloissa meidän täytyy kaikki haitta-aineet poistaa. Ja kaikki mineraalivillat esimerkiksi ja muuta, ettei ole mitään sellaista ainetta, joka aiheuttaa kuitua tai sisäilma-altistuksia asiakkaalle. Se oli se peruste. Minustakin itse kun tuntuu niin, että ne oli aika hyvin säilyneet ne laatat. Kyllä, tiedän sen. Muistankin oikein hyvin, että ne oli aika hyvin säilyneet. Se on tietysti tärkeä kysymys tosiaan, että mistä tämmöinen hanke lähtee liikkeelle ja missä asennossa. Että... Kulvattiin terveet ja turvalliset tilat asiakkaille. Joo, sitten. Täällä olisi vielä sellainen keskitason kysymys. Vähän eri aihepiiristä valaistukseen liittyen. Restaurointi aina liittyy tunnelmaan vahvasti ja mä itse koen, että usein valaistus on iso haaste. Miten tässä kohteessa valaistusta lähdettiin suunnittelemaan? Joo, tämä oli todella hyvä kysymys, koska tämä olikin iso haaste, koska kun tämä niin näyttää näitä puuritilöitä, niin oli se periaate, mikä oli aikaisemminkin, että ne valaisimet ei voi tulla sen puupinnan alapuolelle. Et se oli iso työ suunnittelijalla, saadaan ne uudet valaisimet, semmoiset kapeat valaisimet, mitkä kuitenkin tulee, että meillä on riittävästi valoa. Mitäs valon väri? Niin se valon väri, minusta se on semmoinen... Se on vähän tämmöinen kellertävä minusta, mutta mä en tiedä, miten se teidän silmään ottaa tämä valo, mutta että itse tunnen, että se oli tummempi se sävy kyllä aikaisemmin. Joo, me emme halunneet tehdä kirkkaammaksi, mitä sit tuli tällä tavalla. Että se... Et siirrytään sitten tuonne ihan takariviin. Joo. Seuraava, oikeastaan joo, pari kysymystä vielä ehditään. Helsingin rakennusvalvonnan edustajat täällä ihmettelevät, että missä kaikki talotekniikka on. Miten on onnistuttu saamaan se niin hyvin piiloon? Se on ihan helsinkiläinen ilmiö, vaan se talotekniikka. Joo, se on harmi, kun mulla ei ole työvaiheesta kuvia. Voisin näyttää, kuinka tosiaankin sitä... Kaikki nämä laudat, voitte kuvitella, kaikki nämä otettiin pois ja ne tehtiin sinne ylös. Ne on kaikkien piilossa täällä, mutta siellä on myös paljon pystykuilujakin kyllä. Että kyllä ne vaan uudet tekniikat. Tässä on tietysti, että tässä palvelee näitä isoja auloja, niin vain muutama konehuone ja ne on suurimmaksi osaksi siellä ylhäällä.
Ja sitten näissä toimistoissa taas on hajasijoitettu, että jokaisessa kerroksessa on kaksi ilmanvaihtokonehuonetta, jotka palvelee niitä. Että me tehtiin tämmöinen jako, että saatiin se, ettei konehuoneita lisätä näihin, että julkiselle puolelle ei tule liikaa uusia vetoja muuta kuin, että tulee nämä vanhat vaan uusitaan, ei tehdä liian. Ne tehtiin nämä tämmöiset vaikeammat työt siellä toimistopuolen osuudessa sitten. Ja se muutenkin tehtiin radikaalimpi peruskorjaus. Onko vielä yksi kysymys vai mennäänkö kahville? Siellä on No niin, mä olen Hilkka Högström ja mua kiinnostaa kysyä tästä. Kerroit, että oli säilynyt paljon alkuperäisiä piirustuksia, piirustusaineistoa. Annetteko niihin tutustumistehtävän pääsuunnittelijalle vai oliko teillä joku tämmöinen rakennushistorian tutkimusvaihe siinä tästä on edeltävänä? Tästä on tehty myös RHS, muistaakseni se 10 vai 11 tehtynä myöskin, siinä on hirveän hyviä valokuvia, mutta kaikki ne oli arkkitehdilla käytössä. Arkkitehti lainasi suurin piirtein semmoisen henkilöautollisen erilaista materiaalia. Meillä oli todella paljon, ja niin ne oli tehty osa melkein yksi yhteen detaljit. Varsinkin tästä julkisivusta oli niin tarkat, että ne voi melkein suoraan viedä tehtaalle. Että tässä oli paljon, että siihen aikaan tosi tehtiin hienosti minusta tässä talossa sitä detaljiikkasuunnittelua. Ja kaikki oli arkkitehdilla käytössä suunnittelijoilla. Kiitos. Jatketaan keskustelua vielä sitten seuraavan session jälkeen loppukeskustelussa. Musta, kun käydään kahvilla. Sovitaanko, että 13.55?